Mä oon Väinö, opiskelen tietojenkäsittelyä tuolla Turun ammattikorkeakoulussa ja sitten osa-aikatöitä IT-alalla. Oon ollut syntymästä asti näkövammainen. Vapaa-ajalla harrastan paljon liikuntaa, muun muassa sokkopingistä. No mulle henkilökohtainen apu mahdollistaa ihan semmoisen normaali arkielämän ja sitten myös tämän työnteon, kun mulla on sekä vapaa-ajalla että töissä avustajat. Mä pystyn näkövammasta huolimatta paljon tekemään itse asioita, mutta sitten on tiettyjä asioita, mitkä olisi aika mahdottomia tai hankalia tehdä itse, niin niissä sitten avustaja on apuna ja mahdollistaa ihan sen normaalin arjen. Mun avustaja on mun mielestä erittäin hyvä työssään, että meillä yhteistyö toimii hyvin ja saadaan aina kaikki tarvittavat asiat hoidettua ja mä pystyn luottaa siihen, että saa aina sen avun niissä asioissa, missä tarvii. Kyllähän siitä tietenkin ihan hyvä fiilis tulee, että kun tietää, että jos on joku vaikea asia, mitä ei ilman avustajaa saisi tehtyä, niin saa sen sitten avustajan kanssa hoidettua. Niin. Kun muutin Turkuun, niin sitten myönnettiin tällä palvelusetelillä näitä avustajatunteja. Vertailin näitä eri yrityksiin ja arvostajat vaikutti hyvältä. Ja sitten kun olin kuullut hyvinkin positiivisia kokemuksia, niin sitä kautta sitten päädyin sinne asiakkaaksi. Kyllä voin suositella, että jos haluaa henkilökohtaista apua hyvin tälleen helposti ja niin, että ei tarvitse itse esimerkiksi näistä paperiasioista muista huolehtia. Avustajien kautta se onnistuu kyllä hyvin tälleen sujuvasti ja helposti, että voin kyllä suositella.